Tällä hetkellä ei ole työvoimapula. Meillä tosiaan semmoista, niin kun, jos joku osaa suunnitella optiikkaa, niin saa valita jo työpaikan tällä hetkellä, minne menee. Meidän tarvittaisiin jopa koulutusta lisää ja tämmöistä enemmän, että me pystytään niin kun hoitamaan tämä nykyjuttu, saati sitten kasvamaan tulevaisuudessa. Me tarvitaan sitä, että lisätään korkeakoulutettujen osuutta, mihin sitten liittyy myös tämä fotoniikan alan koulutus ja se, että siellä, kuten monella muullakin alalla, niin osaajista on jo huutava pula. Eli kun me tehdään TKI-panostuksia, niin niistä ei ole hyötyä, jos meillä ei ole niitä ihmisiä, jotka tekee sitä työtä konkreettisesti. Ja se on se, mikä pitää nyt ottaa huomioon näiden TKI-panostusten ohella. Mikä on todellinen haaste, on rahoituksen saatavuus. Siis yksityisen rahoituksen ja osin myös julkisen rahoituksen saatavuus Suomessa. Valitettavasti tilanne on se, että erilaisista EU-kestävän kehityksen taksonomiakehityksestä ja joutsenmerkistä johtuen, niin puolustusteknologia, puolustusteollisuus katsotaan ei-eettiseksi sijoituskohteeksi, jolloin me todellakin vaarannetaan tämän teknologisen kehityksen kaikki soveltamisalueet, jos yritykset eivät ole kiinnostuneita puolustus- ja turvallisuustoimialasta sen takia, että he pelkäävät tällaista rahoittajien pakenemista yritysten takaa tai tällaista stigmaa. Mä oon samaa mieltä siitä. Se ei ole ajateltu aivan loppuun saakka. Ja itse asiassa tämä maailmantilanne, missä me tällä hetkellä ollaan, niin alleviivaa sitä. Meillä on sota Euroopassa ja mikään ei voi olla eettisempää kuin rauhan palauttaminen Eurooppaan. Se ei onnistu ilman puolustusteollisuutta.